huomisella jää vähän isommat ryhmät. Siellä on 4 vastiivit. Niin nousemista helpoa. No joo. Niin ja sit kuitenkin pystyy tekemään sen vielä silleen, että ne ketkä syö niin polvilaudan päällä. Ai se oli toistapäin. Joo, polvilaudan päällä, jalka saa olla yli. Voit mennä suoraan eteenpäin. Vittu kato, mulla se voi olla noin päin. Laita tän polven vaan. Voit astua yli. Okei. Jalka saa olla yli. Juu, mä ajattelin, että täytyy laittaa takaa. Ei, heti saa ampua. Oliko se... SRA lähtöperä olkapäässä. Ilmoita kun oot valmis. Valmis. Huomio! Oo ihan rauhassa. Ei oo enää. Asut tyhjän laukkausvarmistus kantoon. Mitä vittua? Lähteekö räkkäämään? Ei se on takana. Kantoasentoon. Aika 5.9.17. Kaikki pellit 14. Ratavapaa. miltä se tuollaisesta kollegasta isosta miehestä tuntuu? Menee se, mutta kato kun housut on tämmöiset ja toi alastulo kato itselle, ei nivelet oikein kestä niin. Niin jo. Muuten hyvä, mä tykkään. Sama vika. Vittu tää hyvä. Hyvin selkeästi näkyy, että Kyllä, ei tule epäselvää. vittu tää hyvä, mä pääsen ampumaan uudestaan. Ui, niin. Ei mun pääsis. Niin, kyllä. Niin, kiitos.